Morjesta vaan! Tervetuloa Vinkareen vempeleiden pariin. Ja tässä sarjassa me päästään testailemaan monia hyvin mielenkiintoisia tuotteita. Me ollaan tällä hetkellä täällä Helsingin verkkokauppa.com myymälässä ja mä oon todella innoissani, että mä pääsen toteuttamaan tämän sarjan yhteistyössä verkkokaupan kanssa, koska tää on oikeesti valehtelematta semmonen mesta, missä mä käyn välillä vaan viettämässä aikaa ja tutkiskelemassa kaikkea kameroita ja muita tuotteita, mitä täältä löytyy. Mutta pidemmittä puheitta, eiköhän mennä päivän aiheeseen ja vastata kysymykseen, jota multa on kysytty ylivoimaisesti eniten. Eli minkä kameran valitsen? Vaihtoehtoja kameroiksi löytyy todella paljon, mutta vastaus tähän piilee oikeastaan siinä, että sun pitää miettiä, että minkälainen kuvaaja sä itse oot ja mitä sä kuvaat ja miten sä kuvaat. Tästä pöydältä löytyy erityyppisiä kameroita. Täältä löytyy järjestelmäkameroita, sitten täältä löytyy pokkareita ja tämmösiä action-kameroita. Mä puhun vähän näitten eri kameratyyppien hyvistä ja huonoista puolista ja annan vähän vinkkejä, että mihin nää soveltuu kaikista parhaiten. Kannattaa ehdottomasti tsekata tuolta videon kuvauksesta. Mä linkkaan sinne vähän lisätietoa näistä kaikista kameroista. Voitte käydä sieltä sitten katsomassa. Järjestelmäkamerat on mun mielestä sellaisille tyypeille, jotka todella haluaa oppia valokuvaamaan, haluaa saada kaiken irti noista valokuvista ja parhaimman mahdollisen kuvan laadun ja aikoo aktiivisesti harrastaa valokuvausta ja ehkä jopa haaveilee valokuvaajan ammatista. Kuvista saa kaiken irti ne, jotka oikeasti haluaa muokata niitä kuvia jälkeenpäin ja näissä ehdottomasti kannattaa ottaa RAW-kuvaus käyttöön. Järjestelmäkameralla otetuissa kuvissa on kaikista parhaimmat jälkikäsittelymahdollisuudet Lightroomissa ja suosittelenkin sen hankkimista kaikille valokuvausta harrastaville. Laittaa vaan sen RAW-kuvauksen käyttöön ja silloin oikeasti niille kuville pystyy tekemään ihmeitä ja silloin ne mun mielestä vasta herää eloon, kun niitä vähän editoi jälkikäteen. Jos aikoo kuvata videota järkkärillä, niin kannattaa varmistaa, että siinä on hyvät automaattitarkennusjärjestelmät. Canonilla on semmoinen kuin Dual Pixel Autofocus, mikä on tosi hyvä videokuvaukseen. Semmoinen löytyy muun muassa 80D:stä ja muistaakseni 800D:stä. Mutta muissakin Canonin uusimmissa järkkäreissä löytyy hyvä automaattitarkennusjärjestelmä esimerkiksi 750D:ssä. Morjesta vaan! Nyt on testissä Canoneos 750D ja siinä on kiinni 10-18 millinen linssi. Ja aika hyvin näyttäisi toimivan tuo automaattitarkennus. Mulla on myös tämän kameran oma mikki tällä hetkellä tässä käytössä. Ja Sonylla on semmoinen järjestelmä kuin Face Detection eli vaihetarkennus Sony A6500. Siinä on erittäin hyvä tarkennusjärjestelmä. Ja tuosta kamerasta löytyy myöskin Kennon vakaa, joka on erittäin hyvä videointiin. Hyvät puolet järkkäreissä on ehkä se, että niissä on paljon säätömahdollisuuksia, vaihdettavat linssit, mikrofoniliitäntä löytyy useammasta. Uusimmissa järkkäreissä saattaa myöskin olla semmoinen NFC- tai Wi-Fi-yhteys, eli saat ne kuvatkin sieltä suoraan kännykkään ja siinäkin voi niitä muokata. Se on tosi kätevää. Näissä on ehdottomasti paras kuvanlaatu, hyvä tarkennus, se toimii monissa eri tilanteissa todella hyvin. Se on nopea, se soveltuu monenlaisten eri kohteiden kuvaamiseen. Ylipäätään tämä, että näissä on tämmöinen hyvä etsin, mistä näkee kunnolla läpi. Näillä saa myöskin hyviä kuvia hämärässä, varsinkin jos on joku valovoimainen linssi vielä siinä kyljessä. Näillä kuvaaminen on tosi mukavaa, koska nämä sopii käteen tosi hyvin. Täältä löytyy kaikki nämä säädöt kunnolla, kaikki napit ja just noiden eri linssien kautta saa niin paljon makeita erilaisia tyylejä ja se syvä terävyys ja kaikki. Näitä löytyy vähän erityyppisiä, löytyy tämmöisiä kroppikennoja ja sitten löytyy vielä täyskennoisia kameroita. Mä sanoisin, että ehkä potrettien ottamiseen toi on kiva, koska noi linssit pääsee kaikista parhaiten oikeuksiinsa. Mut sit kroppikenno toisaalta voi olla ehkä jopa parempi jossain lintukuvauksessa tai vaikka urheilun kuvauksessa, koska tavallaan rajaa sitä putkea vielä vähän ja silloin voi päästä vielä lähemmäs jollain linssillä kuin tuommoisella full framella. Huonot puolet järkkäreissä on ehkä se, että nämä on aika isoja, näitä on vähän hankala kantaa mukana, nämä on aika painavia. Multa monesti kysytään, että mikä olisi sopiva järjestelmäkamera aloittelijalle, niin mä sanoisin, että ehkä tämmönen 1300D tai sitten esimerkiksi Nikonin D3300
Tuossa Nikonissa itse asiassa oli vielä se hyvä juttu, että jos haluaa videoita kuvata, niin siihen sai mikrofonin kiinni, mikä on todella jees. Tästä 1300Dstä ei näköjään löytynyt mikrofoniliitäntää. Molemmat näistä maksaa suunnilleen 350€. Tällä 1300Dllä on semi-hankala kyllä videoida, koska tämä tarkentaminen on lähes mahdotonta saada kohdalleen. Ehkä silleen, jos joku toinen auttaa sua siinä, että se tarkentaa sen ja sitten laittaa sen videon päälle, mutta on tämän kanssa vähän säätämistä. Mutta tämä on tosi hyvä valokuvaukseen tämä kamera. Muita hyviä järkkäreitä on esimerkiksi tämmöinen 750D tai 800D tai 80D on ihan täydellinen videokuvaukseen. Kaikilla näillä järkkäreillä tulee tosi hyviä kuvia, mutta sitten just video-ominaisuudet saattaa vähän vaihdella. Mutta jos videokuvaus on ehkä vielä enemmän semmonen sun juttus, niin sit mä suosittelisin ehkä Sonyn kameroita. Sit jos oikeesti haluu niinku videoblogata tämmöisellä järkkärillä, niin suosittelen hommaamaan jonkun Lyse-linssin, esimerkiksi Canonille tämmönen 10-18 millinen. Se toimii parhaiten tämmöisessä kroppikennossa. Tai sitten Sonylle löytyy myöskin tämmönen 10-18 millinen. Videokuvauksessa hyvä olisi olla myöskin tämmönen kääntyvä näyttö, varsinkin jos haluaa tehdä just videoblogeja, koska sit näkee itsensä tuosta näytöstä ja pystyy rajaamaan sen kuvan paljon paremmin. Se huono puoli tuossa Sonyn kamerassa oli, että siinä ei tosiaan tommoista kääntyvää näyttöä ole. Mä en kauheasti tiedä Olympuksen ja Nikonin kameroista, voitte ehdottomasti laittaa tonne hyviä ehdotuksia tonne kommentteihin muutamalla sanalla, vaikka kertoo hyvät ja huonot puolet jostain tietystä kamerasta, jota haluatte suositella. Olisi tosi mielenkiintoista kuulla. Mutta sen mä oon huomannut, että esimerkiksi Miisa kuvaa tuommoisella Olympuksen kameralla. Sen merkki on tuommoinen Olympus M5 Mark II ja kuulemma sillä on siinä semmoinen 12 millinen F2 linssi. Näissä etenkin tuo kennon vakaaja on tosi jees. Se on niinku tosi hyödyllinen videokuvauksessa. Seuraavaksi voitaisiin puhua vähän pokkareista. Täältä löytyy muutamaa eri merkkiä ja mallia. Täältä löytyy Canonin G7X Mark II, sitten löytyy tämmönen Lumixin LX15 ja sitten löytyy vielä Sony RX100 Mark V. Tämmöiset pokkarit on just niille, jotka liikkuu paljon, haluaa kantaa sitä kameraa mukana koko aika. Monen tapauksessa just tämmöiset järkkärit, niin ne jää vaan sinne hyllylle lojumaan, eikä niitä kanneta mukana, kun liikkuu paikasta toiseen. Näitä on ehkä jokseenkin helpompi käyttää. Näissä kaikissa on tommonen ylöspäin kääntyvä näyttö, että voi ottaa vaikka selfieitä. Näistäkin löytyy semmoinen wifi-yhteys, jos haluaa vaikka suoraan kännykkään siirtää noita kuvia. Se on tosi näppärää. Näissä on myös yllättävän hyvä kuvan vakaaja kaikissa. Ja just se, että nämä oikeasti mahtuu taskuun. Nämä voi olla aina messissä ja tää on jotenkin... Ai vitsi. Täältä vaan kamera esiin ja suoraan kuvaamaan. Huonoja puolia näissä on ehkä se, että näihin ei saa mitään mikrofonia kiinni. Mä vaan odotan sitä päivää, kun löytyy semmonen pokkari, mihin saisi jonkun mikin vielä kiinni, niin se olisi kyllä unelmien täyttymys. Myöskin linssejä ei pysty vaihtamaan. Näissä kaikissa kyllä löytyy tosi valovoimainen linssi. Canonista ja Sonysta löytyy tommonen 1.8-2.8 linssi, eli laajimmillaan se on toi 1.8 valovoima ja sit kun zoomaa, niin se on 2.8. Tästä Lumixista löytyy itse asiassa 1.4 laajimmillaan ja sit kun sillä zoomaa, niin se on 2.8. Itse hankin pokkarin ihan vaan sen takia, että niin monet hetket saattaa mennä ohi, koska ei vaan niin kun jaksa kaivaa sitä isoa järkkäriä jostain repusta ja se tarvii just sen kamerarepun ja kaikkea. No on ehkä just semmoselle, joka ei halua niin paljon semmoista säätöä jotenkin linssien kanssa. Toi on ehkä vähän silleen yksinkertaisempaa kuvaa tommosella pokkarilla ja monelle noi on oikeesti tosi riittäviä. Ja ei näistäkään nyt silleen ominaisuuksia puutu, nimittäin kyllä näilläkin pystyy kuvaamaan RAW-kuvia ja niitä voi muokata Lightroomissa ja siitä saa niinku kaiken irti siitä kuvasta myöskin. Tosi hyvän näköisiä kuvia saa noillakin. Joten kannattaa harkita kyllä tarkkaan, että mitä jos hammaisi tuommoisen pokkarin tämmöisen järkkärin sijasta. Nääkin on erittäin suosittuja videokuvaamiseen, esimerkiksi Eetu, Mansikka ja Hermanni käyttää paljon tämmöistä Canonin G7X-kameraa.
suurin osa niiden maideista on kuvattu just tällaisella ja tällä saa oikeasti tosi kivan näköistä videoa myöskin. Itältä löytyy tää Sonyn kamera. Tässä on ehkä vähän enemmän noita video-ominaisuuksia vielä ja saa 4K-videoresoluutioa. Ihan superhyvät hidastukset, mutta onkin sitten paljon kalliimpi kamera kuin tuo Canonin. Sitten täältä löytyy tosiaan tää Lumix ja tää on mun mielestä vähän ehkä niinku näitten kameroiden siitä puolivälistä, että tälläkin saa niinku 4K-videoa ja tuokin on ehdottomasti kohtuuhintainen. Tuo Canon on ehkä silleen varmin noista, se toimii erittäin hyvin suurimmassa osassa tilanteita. Tuo Sony on äärettömän tehokas kamera ja sen takia se saattaa ylikuumentua, etenkin pitkissä otoissa, jos ottaa 4K-klippejä. Vähän toi hakee kyllä tää Lumixin tarkennus. Saankohan tähän jonkun naamatarkennuksen? No nyt se taas tarkensi mun naamaa. Välillä se jotenkin tonne taustaan tota menee ihmettelemään, mutta joo. Tässä itse asiassa aika jees juttu oli se, että tässä on, niin kun, tässä on kosketusnäyttö, joten no nyt mä periaatteessa valitsin, että se pitää sen tossa keskellä sen tarkennuksen, niin tämähän on aika näppärä. Tää on aika tiukka kyllä tää kuva. Tälleen mullakin on nyt käsi ihan täysin niinku. Joo, tää on paljon laajempi tää Full HD-kuvaus tässä Lumixissa. Näköjään toi 4K-kroppaa aika paljon. Ja jostain syystä tälleen suoraan, kun otti tuolta boksista tämän, niin tää tarkennus aika paljon hakee tässä videokuvauksessa. Mutta kyllä tällä varmasti tulee todella hyviä valokuvia, jos semmosia haluaa tällä ottaa. Mutta vaihdetaanpas Canoniin ja testataan sitä. Nyt on testissä vielä tää Canon G7X Mark II. Tää näyttää kyllä tosi hyvältä. Mä oon aina digannut Canonin näistä väreistä, mitä tää tekee. Joku toisaalta taas ei tykkää semmoista kovin kontrastisista väreistä. Mutta on silleen niin kuin aika helppo ja Canonin nämä kamerat on muutenkin tosi semmosia luotettavia. Sony saattaa ylikuumentua ja ne valikot on aika hankalat. Näitä on tosi helppo käyttää ja nämä toimii tosi varmasti. Se mitä olen katsellut videoita näistä Canonin pokkareista, niin nämä toimii pikkasen paremmin tuossa niin kuin sellaisissa tilanteissa, kun takaa tulee aika paljon valoa ja muutenkin nämä jotenkin tuon naaman osaa valottaa yleensä aika kivasti. Se on niinku parasta viihdettä oikeesti vaan katsoa niitä videoita, missä niinku vertaillaan kaikkia kameroita ja suosittelen teitäkin katsomaan aika paljon kaikkien tyyppien videoita, jotka on kuvannut just vaikka tällä kameralla tai just sillä kameralla, mitä te olette hommaamassa. Nyt on testissä Sony ja tässä on kyllä ihan mielettömän hyvä tää tarkennus. Tämä on tosi nopea ja sitä pystyy itsekin säätämään vaikka miten. Ja tämä on kyllä ollut tosi jees tähän videobloggaamiseen myöskin. Ja kuvat, mitä tällä tulee, on todella loistavia. Mä oon vähän itse säätänyt noita värejä kyllä, että miltä ne näyttää vähän oman näköiseksi. Noissa Sonyn väreissä on muutenkin tosi paljon säätövaraa. Pystyy kuvaamaan semmoista tosi flättiä. Eli sitä pystyy väärin määrittelemään ja mitä kaikkea. Tää on niinku tosi hyvä myös videokuvaukseen. Mut tosiaan niin noita pokkareitakaan ei kannata oikeesti pelätä. Niillä saa tosi hyviä kuvia myöskin ja ne on monelle oikeesti ehkä vähän parempi vaihtoehto kuin tämmöset järkkärit ja vaan sen takia, että ne kulkee mukana vähän näppärämmin. Akkukesto näissä ei välttämättä ole ihan samalla tasolla kuin tämmöisissä järkkäreissä, mutta kyllä niillä pärjää. Etenkin tuon Sonyn kanssa kannattaa hankkia kyllä muutama vara-akku, koska varsinkin 4K-kuvauksessa ja hidastuksissa niin se akku kyllä hupenee erittäin nopeasti. Noin on ehkä semmoisille, jotka ei ihan tyydy niin kuin kännykkäkameran laatuun, haluaa ehkä vähän enemmän niitä säätömahdollisuuksia kuitenkin ja noi toimii just hämärässä ja monissa muissa olosuhteissa vähän paremmin. Huomattavasti kivempi kantaa tuommoista messissä koko päivä kuin tämmöistä isoa järkkäriä. Sitten mä haluaisin puhua vielä hieman action-kameroista. Nämä on etenkin videokuvaukseen tarkoitettuja. Näillä kameroilla saa sellaisia kuvakulmia, mitä muilla kameroilla on lähes mahdoton toteuttaa. Ja nämä on nimensä mukaisesti etenkin tommosen actionin ja urheilun ja toiminnan kuvaamiseen. No action-kamerat on tosi monipuolisia. Niihin löytyy paljon lisävarusteita, että ne saa vaikka rintaan tai päähän kiinni.
Noilla saa myöskin tosi hyviä hidastuksia. Noissa on tosiaan tommonen tosi laajakulmainen linssi, mikä voi toisaalta olla vähän huonokin juttu. Se semmonen fisheye-efekti, joku ei välttämättä tykkää niistä. Näissä uusimmissa action-kameroissa sen saa pois käytöstä, ettei se vääristä niin paljon. Pystyy muuttamaan sitä kuvakulmaa, että se näyttää semmoiselta normaalilta. Noissa hyvä puoli on myöskin se, että ne on todella kestäviä, etenkin semmoisen kotelon kanssa. Ja tuon kotelon kanssa myöskin pystyy kuvaamaan veden alla. Nämä uusimmat GoProt on itse asiassa ihan itsessään vesitiiviitä, joten se on erittäin kiva. Noi GoProt on ehkä pitkään ollut semmoinen kaikista suosituin action-kameran merkki, mutta tämä Sonyn X3000R on erittäin hyvä vaihtoehto myöskin. Tässä ehkä jopa saattaa olla vähän parempi äänenlaatu kuin tuossa GoPro Hero 5. Sitten on myös tämmöinen erittäin villikortti, nimittäin tämmöinen J4K+. Oi vitsi, että näyttää hyvältä tää koko pöytä tässä. Tai itse asiassa ainut tämmönen action-kamera, millä saa 4K 60 fps, mikä on erittäin vaikuttava suoritus. Hintalaatusuhteeltaan tää on erittäin hyvä. Äänen laadusta mä en tosin tiedä, että kuinka hyvä se on verrattuna vaikka GoProhon tai tuohon Sonyyn. Mutta useimmiten näillä kuvataankin just semmosia kuvituskuvia ja vähän semmoista actionia, missä äänenlaatu ei välttämättä tarvii olla ihan just niin hyvä. Tämmöiseen videoblokkailuun tää on ihan ok. Näissä helposti kuuluu ne kaikki käsittelyäänet, kun tätä pitää kädessä tätä kameraa. Tässä J-kamerassa ja tässä GoPro Hero 5 Black -kamerassa on molemmissa näyttö, mikä on tosi kätevä juttu. Sitten jos pitää hankkia joku oikein pieni ja kevyt kamera, niin sitten löytyy vielä tää GoPro Hero 5 Session. Tässä ei ole mitään näyttöä, mutta tää on kyllä aivan sairaan pieni. Huonoja puolia näissä tosiaan on ehkä just tää käsittely. Se voi olla vähän tämmöistä hankalaa ja sitten just kuuluu näitä tämmöisiä käsittelyääniä. Toinen huono puoli näissä on kyllä se, että näiden akkukesto ei yleensä ole mikään kovin kummonen. Joten jos aikoo kuvaa tosi paljon, niin muutama lisäakku on ihan tarpeellinen. Se mikä hyvä puoli näissä tässä Sonyssa ja tässä J:ssä on, niin näihin saa kertyä esimerkiksi jonkun pienen jalustan tonne, mikä on hyvä, jos haluaa vaikka videoblogata, niin pistää semmosen, niin se voi ehkä vähän vähentää niitä käsittelyääniä. Tältä näyttää ja kuulostaa J4K+. Mä laitoin tähän semmosen ultrawide-asetuksen ja 30 fps 4K:na. Mun muistikortti ei itse asiassa ollut tarpeeksi nopea, että mä pystyisin kuvaamaan 4K 60 fps. Mutta hauska nähdä ja testata, että miltä tää näyttää. Nyt mulla on testissä GoPro Hero 5 Session. Tää on kyllä tosi pieni kamera. Ja on tää yllättävän helppo käyttää. Tässä on kaksi semmoista pientä näppäintä ja niillä navigoidaan tuolla valikoissa. Tässä ei mitään näyttöä oo, mutta tää on sen verran laaja tää kamera, niin osoitetaan vaan oikeaan suuntaan ja toivotaan, että se näyttää hyvältä. Mä laitoin tähän 4K-asetuksen ja 30 fps. Tää on näistä action-kameroista ehdottomasti pieni ja näppärin. Tähän ei ymmärtääkseni pysty vaihtamaan akkua, joten tätä ladataan semmoisella ihan USB-C-kaapelilla. Nyt tosiaan testissä GoPro Hero 5 Black. Tässä myöskin 4K ja 30 fps. Näissä on kyllä kiva näissä molemmissa GoProissa se, että nämä on tälleen itsessään jo vesitiiviitä. Mutta testataanpas tuota Sonya vielä, että näyttääkö se jotenkin erilaiselta. Tää Sonyn action-kamera on itse asiassa aika hauska. Tässä on tämmönen pieni ohjain, millä tätä voi ohjata. Ja tästä tosiaan näkee tämmöisenä pienenä tämän kuvan. Tai itse asiassa aika näppärä, että tämän näytön saa tälleen niin kuin irti. Tulee heti mieleen montakin tilannetta, missä tämä olisi tosi kätevä, että pystyy tälleen etänä tsekkailemaan, että miltä se kuva näyttää. Jos vaikka nyt pistää vaikka moottoripyörä kypärään tämän tai jotain, niin tämä on silleen kätevä. GoProlla ainakin on semmoinen applikaatio, että pystyy kännykällä tsekkailemaan. Mä en ole ihan varma, onko sillä J:llä joku applikaatio. Voisin kuvitella, että on. Tämä on aika hauska juttu ja itse asiassa tässä Sonyssa niin tässä oli myös mikrofoniliitäntä, mikä on silleen niin kuin tosi kätevä. Noihin muihin pitää adapteri hommata, että pystyy mikkiä käyttämään, mutta tämä on oikeastaan yllättävän hyvä.
ja miltä tämä ääni kuulostaa. Tässä on kyllä monta tämmöistä aika hyvää juttua. Just toi jalustakierre ja sitten toi mikrofoniliitäntä itse tässä kamerassa, niin aika hyvä juttu. Vitsi, tämä oli kyllä silmiä avaava testi. Sitten niille, jotka haluaa kuvata videota, niin suosittelen ehdottomasti hankkimaan ulkoisen mikrofonin. Täältä löytyy tämmönen Rode SmartLav Plus. Tällä pystyy nauhoittamaan tämmöisellä nappimikillä sun puhetta kännykkään. Ja tämäkin video on itse asiassa nauhoitettu just tällä. Tosi kätevä nappimikki. Sitten täältä löytyy myöskin tämmönen Rode Video Micro ja Rode Video Mic Go. Sitten löytyy vielä semmoinen Rode VideoMic Pro, mikä on sitten ehkä paras näistä kaikista. Nyt on testissä Canon EOS 750D ja kameran oma mikki aivan täysin automaattiasetuksilla. Ja testataanpas hieman noita muita mikrofoneja vielä. Nyt meillä on testissä tämmöinen Rode Video Micro ja tässä hyvä on se, että tässä tulee tämmöinen kunnon karvasuoja messissä. Tämä on tosi halpa mikki ja ehdottomasti kannattaa ees tämmönen hankkia. Tää on paljon parempi kuin ei mitään. Meitsi on tosiaan tällä hetkellä tämmöisessä huoneessa, missä tulostellaan kaikkia isoja mainoksia, joten ei kannata ihmetellä, jos tuolla taustalla näkyy jotain ihmeellistä. Pistetäänpäs tähän vielä tää karvaturri, niin katsotaan miltä tää kuulostaa tän kanssa. Tuon karvaturrin ei pitäisi kauheasti vaikuttaa tuohon äänen laatuun, mutta se kyllä auttaa huomattavasti, jos tuolla pihalla kuvaa. Nyt on vielä testissä tämä Rode VideoMic Go, mikä on vähän niin kuin tuon Rode VideoMicro ja Rode VideoMic Pro on tämmöinen välimalli. Se mikä hyvää tässä Rode VideoMic Go:ssa ja tuossa mikrossa on, niin ne ei tarvii mitään patteria, joten se on jees tuohon Rode VideoMic Prohon, niin siihen pitää semmoinen 9 voltin batteri hankkia. Nyt meillä on testissä Rode VideoMic Pro, ja tässä tosiaan pistetään toi plus 20 desibeliä asetus päälle, ja sitten täältä Canonin valikoista laitetaan se manuaali äänen tallennus, ja ihan hiljaiselle semmoinen 6 naksautusta sieltä ihan nollasta, niin sitten on hyvällä tasolla äänen tallennus. Sitten pari muuta videovarustetta, mitä ehkä kannattaa hommata, niin on semmoinen pieni jalusta, semmoinen Manfrotto tai sitten semmoinen Gorillapod. Toivottavasti näistä vinkkeistä oli nyt hieman apua. Mä en ihan pysty kaikkiin mahdollisiin kameroihin paneutumaan kovin tarkkaan ja yksityiskohtaisesti. Jos teillä on joku kamera, mitä mä en tässä maininnut, niin voitte ihmeessä suositella tuolla kommenteissa. Kertokaa muutamalla sanalla hyviä ja huonoja puolia tuosta kamerasta ja nimenomaan kenelle te suosittelisitte sitä kameraa. Mä laitan paljon tietoja näistä kameroista ja muita vinkkejä tuonne videon kuvaukseen, joten kannattaa ehdottomasti tsekata se. Jos tykkäsitte, niin laittakaa ihmeessä peukkua tämmöiselle teknologiavideolle. Tosi iso kiitos verkkokauppa.comille, kun mä sain näitä kameroita lainaa ja testattavaksi. Ei kai tässä muuta, me nähdään taas ensi videoiden merkeissä. Se on moro!